KB taas yksi voittopeli takana päin. Miltä se kentällä tuntuu? Totta kai voitto on tärkeä ja tänään oli ehkä vähän semmoinen ailahtelevampi peli, että voisi sanoa, että oli hyviä hetkiä pelin sisällä ja sitten oli huonompi hetki. Että ehkä semmoinen tasaisuus puuttui tänään, jos miettii sitä kokonaiskuvaa. Mutta tietenkin harmittaa, että päästettiin yksi maali, mutta ei mitään, tässä tulee seuraava peli nopeasti, niin sitä kohti sitten. Kyllä. Sä olit yksi monista, jotka kävi antaa nimmareita tuolla matsin jälkeen junnupäädyssä. Siellä taisi olla aika hyvä meininki. Joo, se oli kiva tulla kentälle jo. Siellä oli paljon junnui päädyssä jo ja piti mekkailla hyvin ja tietenkin toi lämmittää kans käydä siellä jakaa fiiliksi niiden lasten kanssa, tyttöjen poikien, niin se on mukava. Erittäin hyvä. Ei muuta KB kuin kohti kovaa kahden vieraspelin viikkoa. Yes, kiitos. Yes.